Lumoudu mestareista, jotka hallitsevat muinaisen kung fuun. Apina. Kurki. Mantis. Kyy. Tiikeri. Panda. Älä kerro Apinalle. Shrekin ja Madagaskarin tekijöiltä. Ole hyvä, Panda. Näytä meille, mihin pystyt. Okei, joo, mut mä just söin. Ja tässä vielä sulattelen. Joten kung fu sujuisi tyylikkäämmin vähän myöhemmin. DreamWorksin Kung Fu Panda. Entäs tää?